Ahaa, päivä. Onpas pienemmälle. Tässähän vähän jo niinku... Niin, se on joulukuun 21. päivä. Tässä tuota... Vähän jo luukut ruppee niinku, että... Mitä tässä vielä keksittää, mutta... Onnes näitä yllätyksiä ja juttuja niinku tulloo sen kun pöllistää mua. Mersuki järjesti nyt yhden luukun tässä. Katsotaanpas pieni ensi soitto, että mikä luukku se on, ehkä joukuttaa aikaisemmin. Sieltähän on jäähytysneste tos vaijan. Tajetta joutuu aikaisemman tuota koneen luukkua ja vähän tuota paisuntasäiliön korkkia ja lirraatte sinne vähän nestettä. Jos tämä oli tämmönen Mersun joululahja kuljettajalle, kuljettaja pain, niin luukkuongelmien kanssa. Se ajattelee, että ne on aakasen, niin tätäkin luukku on jolon. No niinhän me on aakasta. Heit kun pujaa sitä jonnekin koitti. Lisää tämmöstä muistetta. Tuonne. Joko se on jäähtynyt sen verran, että ei silmille suhaa. Tullut tuota... Pikkusen se vaijaa. Voi Mersu sinun kanssa. No, oothan sinä jo vanaa. Se jo vähän jo ohi vuotto olla. No nyt sillä aija, pannaan pikkus. Vanha oot jo. No, nytpä on lisätty mehuosi. Joskus on kestänä 37. Ei kun hyvää joulukuun 21. päivä. Mersulle ja muillekin.